No niin, ja moi taas kaikille. Ja tänään meillä olisi uusi Geometry Dash video. Tai siis, no uusi. Tää on mun eka Geometry Dash video, mitä mä oon tehnyt. Mutta mulla olisi ideana, että tänään me vedettäisiin semmonen yhden elämän haaste. Eli koitetaan vetää kaikkia mappeja. Mä oon nyt vähän aikaa sitten sain ton Deadlock-linkin auki, niin koitetaan saada nämä kaikki mapit niin paljon prossia kuin pystytään yhdellä yrityksellä. No lähdetään testaan. Eka Stereo Madness. Ja mä yritän näitä siis kaikilla koineilla. Eli paitsi joissain vitsin demoneissa ja insaneissa mä en välttämättä vedä. Okei, tästä eka koini. Okei, noin. Siis tän Stereo Madnessin se vika koini. Se on vähän vaikea, mutta lähdetään kuitenkin yrittää sitä. Ui vitsi, toi on lähellä. Okei, eli tää lentokoini. Lähdetään yrittää sitä. Okei, tosta. Jes. Jes. Ja sieltä. Come on! Stereo Madness kaikilla koineilla ekan läpi. Okei. Ja sit siirrytään back on trackiin. No niin, tosta back on track. Niin. Ja tää yritetään siis myös kaikilla koineilla. Ja siis, jos te haluatte tehdä mulle niitä omia mappeja, teidän tekemiä mappeja mulle, niin laittakaa ne nimellä TempoJ, niin sit mä voin löytää ne tuolta. Ja jos ihmettelette, niin mun nimi on Aitojulle YKK, että se on mun niinku oikea nimi, niin mä en laittanut niinku mun YouTube-nimeä tähän. Niin joo. Okei, tää tokakoini on aika helppo. Tää, joo. Ja kyllä toi ekakin koini oli, mutta mä en muista tän. Ei kun niin se on se kolmas koini, joo, kyllä mä muistan se. Eikö se ollut tässä? Joo, jes. Noniin, kamo. Siitä. Okei, 90%. Please. Okei, kamo. Ekat 2 mappia ilman kuolemia. Yeah, boy. Ja mä oon siis ottanut tän videoidean Aitorasselta ja pelitietäjältä. Ei vitsi, mä en muista sitä dryoutin ekaa koini. Se tiputtautumiskoini. Eikö se ollut tässä? Mä osasin se! Miten? Oikeesti mä en nyt tehnyt tätä, niinku mun kaveri kerran veti ton mulle. Mä en muista kuka se oli, mutta siis mä en oo ite vetänyt tätä ikinä. Siis miten mä sain ton oikeesti? Oh my days. Okei, sit siirrytään vaan base after baseen. Tää on aika hardi. Mun mielestä, oliks tää dryoutti? Ei varmaan. Oh my days. Okei, ei kyllä ekaa 5 mappia saatu ilman kuolemia. Jos mä oikeesti saan tän kääntelekkoon ilman kuolemia, koska tää on niin ärsyttävä mappi, niin sit mä oikeesti niinku ai niin, se kääntelekko eka koini, vitsi. Tässä. Miten mä tunkisoin? Siis mä en oo oikeesti. Siis miten mä sain ton? Okei. Okei, tästä. Noin. No, God, please, no! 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 Kyllä mä vedän sen. Okei, jos mä kuolen tähän. Oh my days! Siis mä oon niin monta kertaa kuollut tohon, mutta ei voi mitään. Noniin, nyt Time Machine. Kaikilla koineilla. Yritetään. Okei, nää 3 vikit, nää on pahat. Okei, ja sain.
Mut sitten myös jossain 70%, siellä on ne 3 piikkihypyt. Ne on aika pahoja myös. Joo. Okei, 30%. Ei tätä. Miten mä sain to? Mä oon ihan hullu tänään koineissa. Kyllä mä saan tän koini. Tässä. Tässä pitää tiputtautua, eikö niin? Tää on paha tää. Jes! Mä sain ne! Ei kun tästä tulee vielä lisää. Vitsi. Noniin, jes. Okei, nyt please. Jos mä Time Machinein saan. Ja siitä. Jes! Come on! Jes, mä sain Time Machinein kaikilla koineilla. Come on! Siis miten mä en saanut noita vitsin base after basea ja jumperia ja canted kouta, mutta mä sain vitsi Time Machinein, mä en tajuu. Cycles. Mulla ei oo tässä ite yhtään koinia, mutta lähdetään silti koittaa kaikkia koineja. Okei, nää on niin ärsyttävät tässä on joku 15 3 piikkihyppyä tässä alussa. Vitsi! Miten mä kuolin? Okei, X-step, kaikki koinit. Tää on aika paha, mutta lähdetään nyt yrittää kuitenkin. Okei, please. Okei, tää eka koini. Tää on aika helppo. Okei, jes. Mut sit se keskimmäinen koini on aika vaikea. Lähdetään yrittää kuitenkin nyt. Tässä kohta pitää tiputtautua. Joo, ei. Okei, Glutterfunk. Mä en ois ite läpässyt tätä, mutta mä en oo oikein hyvä tässä Glutterfunkissa. Mulla on 86. Ärsytti vähän kun kuolin siihen, mutta lähdetään nyt yrittämään. Okei. Sen Glutterfunkin lentokoini on itse asiassa aika vaikea. Mä sain sen oikeesti. Yes. Jes, kyllä mä tän saan. Tää on paha. Yes. Please. Ei, yes. Ei! Oh my days, okei. Se oli siinä. Ja Theory of Everything. Oh my days. Mä sain se koini, mutta mä kuolin. Mä en tajua. Okei, Electroma Adventures. Okei, tämä kyllä osaan. Kaikilla koineilla. Mä vihaan sitä 97 tai 96%. Siis mä oikeesti vihaan sitä. Mä oon kuollut siihen oikeesti joku 5 kertaa. Oh my days! Okei, Gloopstep. Tässä mä ymmärrän, jos mä kuolen johonkin. Koini. Oh my days! Okei, Electrodynamics. Nyt please. Yes. Okei, no 5% ei oo paljon, mutta mulla on tässä ite vaan 80, mä en oo läpässyt tätä. Mutta okei, tosta spämmitään. Noniin, siitä. Ne 4 piikin hypyt, mä en oo kuollut niihin, mutta ne on aika vaikeet, kun mä oon yrittänyt jossain random practice modessa ja kaikki Gaida randomizeri. Koini! Vitsi. Okei, Hexagon Force. Mä en oo ite tätä läpässy. Mun kaveri on vetänyt tän mulle just pari päivää sitten. Mä en oo ite tätä läpässy. Siis oh my days. Okei, Blast Processing. Mä en osaa sitä tän wave niinku koinia, mutta lähdetään nyt yrittää. Testataan tällaista. Oh my days, ei ois kannattanut testata. Okei, Theory of Everything 2. Oh my days, 3%. Okei, Gamtical Dominator, lähdetään yrittää. Okei. Ja voitte lähettää mulle siis tässä Geometry Dashissa myös viestejä, jos haluatte. Mun nimi on siis Aitojulle YKK. Niin joo.
Oh my days. Deadlocked. Okej, boom. Finger dash. Mä en oo saanut tän vikaa koini. Lähdetään yrittää. Ja mä sain tällaisen creeper-ikonin siitä, kun mun kaveri veti sen Hexagon Force mulle, niin mä oikein tykkään tästä. Mut mä tarvisin vielä sen Gloopstepistä sen niinku tokan värin tai semmosen niinku sisävärin. Kun nyt toi vihreä näette tossa mun skinissä, niin se olisi musta ja sit ympärillä olisi... Mitä tos kävi? Niinku ympärillä olisi mustaa, eiku siis... Bro! Siis vihreätä ja siinä sisällä olisi sit mustaa. Niin ja sit olisi ihan hullu creeper-ikoni, mutta Gloopstep on aika vaikea, niin en minä välttämättä pysty. Sit dashi, vika, mappi. Mä vetän nyt koini. Vitsi, mä unohdin koini. Oh my days. Okei. Joo, no en mä nyt tätä jaksa vetää. Mut joo. Kiitti videosta. Ja joo, nähdään varmaan seuraavassa videossa. Se on moro sit. Nice.